Tervetuloa Temptation Island Suomen kauden 7 viimeisen jakson pariin, rakkaat katsojat. Eli jäljellä ovat enää Mira ja Valto. Mira valitsee 24-silleen tietenkin vanhan kunnon melamestarin, eli Markuksen. Toi melan heiluttaminen on tuttua hommaa. Tiedetään. Nää on mun nyytit. Valto taas tuntui päätyvän valintaansa sattumanvaraisesti hänen valitessaan mukaansa Aliisan. Yellow! Aamullahan tuntui hyvältä lähteä töihin. Nyt vituttaa! Sinne ihan oikeasti voidaan. Voiko oikeasti mennä? Voidaan, mutta siinä käy vaan se just mistä puhuttiin, että voi vähän perse hiertyä. Eiköhän se perse ole hiertynyt jo ihan muiden aktiviteettien lomassa. Pinnallisuudesta puhuttiin paljon, että miten Valtolla. Ei ole niinkään väliä, että mitä siellä kuoren sisällä on, vaan että miltä se kuori näyttää. Kumpaan se kysyy useimmin, että paljon sä painat vai että mitä sulle kuuluu? Niin kuin oikein. Wow, totta! Voi Jeesus, jos tämän tason kysymykset saavat Miran jalat veltoiksi ja silmät säkenöimään kuin uusnatsin päälaki, ei ehkä ihme, että touhut ovat saarella hieman eskaloituneet. Mutta tämän reissun jälkeen kukaan tuskin voi syyttää Valtoa siitä, että hän toivoisi Miran painavan vähemmän. Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Ilmeisesti Miran käytös ei ole millään lailla ollut Valton mielestä jees. Mun mielestä on todella tyhmä ajatus, koska ei Mira mitään kuitenkaan tehnyt. Muuta kuin pitänyt hauskaa ja nauttinut elämästä. Okay. Markus se vaan jaksaa vieläkin kusettaa, mutta hän lipoo onneksi aina huuliaan valehdellessaan. Ei Mira mitään kuitenkaan tehnyt. Värikynän kautta lähtenyt, että siellä olisi seksiä harrastettu, mikä ei pidä paikkansa. Kyllä Valton pitäisi pystyä ymmärtämään ja antaa ihan kaikki Miran teot, mitä hän on täällä tehnyt, niin antaa anteeksi. Että en näe, että on mitään semmoista, että mikä olisi 3,5 vuoden parisuhteen pystynyt rikkoon. Ei ollenkaan epäilyttävää etsiä kameroita huoneesta kuin pankkiryöstäjät. Voiko sitä vielä löytää? Ettei vaan olisi pahat mielessä. Ollaan Miran kanssa aika läheisessä tunnelmissa oltu päivänä. Siellä nyt on tapahtunut vähän semmoista kutlailua. On ylittänyt heidän parisuhteen rajat. Ollaan Miran kanssa muutama kerran harrastettu seksiä. Hyvä tavaton, eikö se nyt ollutkaan kudlailua? Oikeesti paljonko meillä on tässä aikaa? Vieläks kerkee pikaset? Se teko ei muutu siitä. Asiasta ei ulos pääsyä muuta kuin olemaan rehellinen. Että se varmasti sattuu heitä molempiin, mutta välillä tämä maailma on vähän tämmönen julma paikka, että se on vaan pakko olla rehellinen. Niin, kun kaiken maailman häntäheikit panevat täällä varattuja naisia. But that didn't stop their ruthless pursuit of cold hard... Toisaalta sinkkuhurmurin rooliaanhan Markus vain veti tällä reissulla. Ja tietysti myös vähän Miraa. Mutta pitää muistaa, että vain toinen heistä on parisuhteessa. Mitään hyvää jätkää en tosin enää lähtisi tässä kohtaa esittämään. Tänne reissuun lähti Markus ja Markuksen muna. Ja aikamoisen kokkelin hän myös saikin sillä aikaiseksi. Olemme vihdoin saapuneet hetkeen, jota kaikki ovat varmasti odottaneet. Eli kauden viimeinen liekitys alkakoon. Hyvää iltaa. Iltaa. Mitä ajatuksia se herättää, että aika lyhyessä ajassa löytyi joku, jolle pystyy kertoa mistä vaan? Kyllä se säikäytti kovasti, kun mä huomasin, että Markuksesta on tullut yhtäkkiä tosi läheinen ja niin kuin todella tollaisella diipillä tasolla. Ja sit mä uskon, että sitä kautta just, että koska mä en ole löytänyt Valton kanssa sellaista henkistä yhteyttä tähänkään mennessä, niin kyllä se tuntui todella oudolta ja säikäytti, että miksi ihmeessä sitten jonkun toisen kanssa yhtäkkiä ja tässä ajassa löytyy se joku tällä lailla. Kuten olettaa saattaa, Mira saa eteensä verrattain hyvin laimean videon Valtosta. Niillä on niin kuin mun mielestä molemminpuolinen kommunikaatio-ongelma. Ja musta on alkanut tuntua siltä, että ne puhuu niin kuin eri kieltä. Kun sanon päivää, hän sanoo. Kun sanon päivää, hän sanoo. Millä tavalla sä oot ollut paska? Jotenkin annoin niiden tunteiden ottaa vallan ja meni vaan niin kuin fiilispohjalta ja tavallaan sinne Markuksen luo. Ja sit annoin sen päästä niin kuin tosi niin kuin, tuonne. Ja myös vähän tänne. Sä oot ollut paska. Mä päästän sut hetkeksi nyt siitä pois. Mä juttelen sen aikaa Valton kanssa. Ja kun pyydetään sut takaisin, niin mä toivon, että sä oot rehellinen.
Sulla varmaan yksi mies on pyörinyt viime päivinä aika paljon mielessä ja sen nimi on Markus. Kyllä vaan. No ei mulla silleen Markusta kohtaan mitään niinku, ei mitään vihaa, ei mitään huonoja fiiliksiä. Tavallaan hyvä, että on pitänyt Miralle seuraa ja saanut Miran pohtia asioita ja niinku hyötyy siitä vaan ollut, mutta toivottavasti nyt ei ole ihan liian hyvää huolta pitänyt mun tytöstä. Mä näytän sulle nyt yhden videon. Joo. Ota nyt aika selvä kuvio. Kyllä mä voin sanoa ihan suoraan, että mulla on jotain fiiliksiä Miraa kohtaan, että jos Valton kanssa hänelle ei matka jostain syystä jatku, niin kyllä mä haluaisin sen kortin katsoa, että voisiko siitä jotain tulla. Mikä fiilis? No mikäköhän fiilis? Valtoa ei naurata. Jokainen sentti tämän kaksimetrisen jättiläisen kivusta säteilee nyt ruudusta läpi niin, että kuurosokea imbecillikin sen huomaa. Nyt on oikeat tunteet pelissä. Tämä oli siinä. Se riitti. Kysymys kuuluukin, mikä näistä tunteista vie voiton? Raivo, vitutus, pettymys. Yhteinen tulevaisuus. Olisitko voinut pahimmissa painajaisissakaan uskoa, että tämä päättyy näin? En olisi. Ei jumala. Paha paikka. Ymmärrettävästi Valto vaikuttaa hetken siltä, että hänen TV-viihteen tekemisensä loppuu tällä saatanan sekunnilla, ja seuraavaksi jotain pistetäänkin kunnolla paskaksi. En ihmettelisi, jos Kurosellakin olisi salainen heittoistuin valmiina ihan vain sen varalta, että paska lentää tuulettimään. Mutta ei. Valto pystyy kasaamaan lopulta itsensä. On aika siis istuttaa Mira viimeiseen piinapenkkiin. Sä et koko paskahukka. Istu alas vaan, niin jutellaan läpi, mut se oli siinä. Valto ei ole ylimääräisen draaman perään, vaan latelee samantien faktat tiskiin samalla kylmällä tyylillä kuin poliisi lukemassa pidätetulle hänen oikeuksiaan. Tajut sä, et sä vittu vedit sen telkkarissa. Kaikki näkee. Jo pitun ikinen. Ei sinulle. Voidaanko me aloittaa? Valton mielialan jatkuva sahaaminen tämän keskustelun aikana onkin pelottavankin tuttua katsottavaa varmasti jokaiselle, joka on tullut täysin yllättäen rakastamansa ihmisen pettämäksi. Hämmentynyttä jojottelua raivon ja epätietoisuuden välillä sekä paniikin omaista ja epätoivoista halua löytää joku syy sille, mitä vittua juuri tapahtui. Eli hyvin samankaltainen fiilis, kuin olisit juuri katsonut Johanna Tukiaisen musiikkivideon. Mitä vittua sulla on tapahtunut? Sä voit tehdä näin mulle. Oikeesti. Mikä tässä nyt on ollut noin iso ongelma, että sä lähdet pettää mua? Mä löysin sellaisen... siis erilaisen yhteyden siihen ihmiseen. Se oli intohimoista seksiä. Ei me olla ikinä puhuttu ikinä mistään sunkaan, mistään diipeistä. No ollaanhan puhuttu. No niin mä oon puhunut, mutta mä en oo ikinä saanut sellaista. Mut sä et vittu anna mulle mahdollisuutta, kun sä vedät kaiken nyt alas. Olisin kulta ollut valmis puhua, antaa sulle ihan kaiken ton. Sä varmaan haluit olla sen Markuksen kanssa mieluummi. Mä haluaisin olla vaan ihan yksin. Koska mä en oo selkeästikään ihan. No niin, sun pitääkin olla yksin. Haluatko kertoa Mira, mitä tässä viime päivien aikana on kaikkea tapahtunut? Onko se jatkuu se 24 sama homma? Ei. Et vaan sen vikan bileiden jälkeen. Kö? Mut se ei varmaan jäänyt yhteen kertaan. Haluatteko te pänkinyt vielä enemmänkin? Voi herra jumala. Onko se paina? Miksi? Mäkin on tosi pahoillani. Mä olisin ollut ihan valmis avautua sulle ihan kaikesta. Minkä se ihminen tunteilleen voi? Niin. No eihän sitä tunteilleen mitään mahdakaan. Ei täällä ole ketään viemässä ajatusrikoksista giljotiineen. Mutta siihen voi vaikuttaa paljonkin, mitä niillä tunteillaan tekee. Ei se mikään ajatuksen voimalla toimiva tunnemulkku ollut, mikä Miraan luikahti useamman kerran. Siihen on varmaan Mira hyvät syyt, minkä takia sä täällä käyttäydyit näin ja miksi asiat johti tähän. Tuossa ennen kuin Valto tähän tuli ja kahdestaan juteltiin, niin sä pystyit aika hyvin sanoiksi pukemaan niitä sun oivalluksia ja sitä sun kehitystarinaa, mikä täällä on ollut. En ihmettelisi, jos Kuronen antaisi Miralle tästä hyvästä kohta niskahartia hierontaa,
ja syöttäisi tälle viinirypäleitä rangaistukseksi. Jos toista ei muka millään voi vastustaa, niin mitä jos sen jättäisit, et pettäisi? Nyt tästä niin sanotusta goodlailusta kärsivät kaikki osapuolet, koska Mira yritti saada kaiken. Mutta eihän tämä homma toimi niin. Vaikka Mirasta kuoriutukin tämän kauden yllätyspahis, toisin kuin esimerkiksi näistä kahdesta tollosta, ainakin Mirasta näkee sen, että hän katuu aidosti satuttaneensa kumppaniaan. Ja uskonkin puoliksi hänen piilotelleen pettämistään juuri tämän, ei pelkästään oman nahkansa takia. Mutta eihän tämä sitä oikeuta. Ja hyvä, että Valto sai tietää tämän heti. Vitun surullista. Vittu mä rakastin sua. Vittu mä olisin antanut sulle ihan kaiken. Mä olisin valmis tekemään ihan mitä tahansa sun vuoksi. Valto on kuitenkin selkeästi periaatteen mies, ja sillä sekunnilla kun hän näki mitä Mira on mennyt tekemään, hän tiesi mihin tämä päättyy. Ainut mitä hän voi tässä tilanteessa enää tehdä, on hoitaa tämä niin tyylikkäästi kuin vain mahdollista. Ja sen hän myös tekee. Siitäkin huolimatta, että hän on silmin nähden henkisesti 1000 pillun päreinä. Tämä, jos joku, on voimaa. Tulitte tänne pariskuntana, mutta miten te poistutte Temptation Islandilta? Erikseen. Kaikesta huolimatta, mä toivon pelkästään hyvää teille molemmille. Fine, off you go. Siis kyllä mä uskoin vielä, että on ihan meant to be, että niin kuin voisi tehdä ihan mitä tahansa sun takia. Nyt tulee itku. Oi, älä itke. Mä oon niin kamalan pahoillani, niin mä oon niin kamalan pahoillani. Mä en olisi kerran halunnut tehdä sulle näin. Tämä sinne. Tosin Ekstran puolella aistit turruttava kiusallisuus se vaan jatkuu. Uskotteko, että teidän kaveruus tai ystävyys kaikesta huolimatta jatkuu? En mä tohon osaa oikein mitään sanoa. Mä uskon varmaan, että tää homma on tästä taputeltu ja nyt nää on kuvattu ja näin, niin emme varmaan ihan hirveästi tule tekemisessä olemaan. Ei pysty, henkilökohtaisesti en oikein pysty. Niin ja mäkin uskon, että niin kauan kuin Markus on tässä niin kuin mun kanssa tekemistissä, niin kyllähän se varmasti silleen, en mä halua hieroa sitä sun naamaa sillä lailla, että sitä ollaan, mutta niin, ehkä niin, en osaa sanoa, haluaisin kyllä pitää sut mun elämästä, mä ymmärrän sen, jos et sä halua. Tämä kausi on ollut hyvä kausi. Unohtumattomia hahmoja. Pontikka. Pirtu. Niin kuin suomeksi sanottuna, grab balls. Haluatko nähdä vitun ison kyrvä? Kyrpä maistuu aina. Näytä! Muunaa! Näytä! Muunaa! Viime hetken yllätyksiä. Heppanee! Ja tututkin kasvat palasivat vain tarjotakseen enemmän kontenttia kuin koskaan. Miltei voisi sanoa, että tämä kausi oli aavistuksen synkkä ajoittain. Etenkin huomioon ottaen tämän kylmäävän finaalijakson, josta oli kieltämättä ajoittain vaikea heittää vitsiä, mutta pitää muistaa, että olihan tällä kaudella voittajiakin. Nimittäin Kalle ja Pinja. Sekä tietenkin oma henkilökohtainen suosikkini, Roosa Possu. Haluan vielä ihan viimeiseksi kiittää jälleen kaikkia tähän sarjaan osallistuneita. Minä saatan heittää teistä vitsiä ja puhua paskaa, mutta ilman teitä ei olisi minuakaan. Seuraavasta tempparikaudesta pitäisi tulla vähintäänkin mielenkiintoinen, koska se sijoittuu huhujen mukaan Amazoneista villeimpään, eli vanhaan kunnon Suru Suomeen. En malta odottaa. Kiitos seurasta rakkaat katsojat. Näen mieleen ensi videossa. Moi. Luottamus, rakkaus, pettymys, yhteinen menneisyys. Neljä pariskuntaa laittoivat parisuhteensa peliin ja matkasivat keskelle houkutusten paratiisin saarta. Yksikään ei kestänyt. Ja nyt mä vittu kävelen tällä rannalla yksinäni.